Sodankylä sijaitsee uitto- ja metsätyöhistorian kannalta keskeisellä paikalla. Uittotyölle tärkeä, Kemijokeen laskeva Kitinen virtaa kunnan läpi aivan keskustan tuntumassa. Sodankylässä sijaitsi myös yksi Kemijoen uittoyhdistyksen konttoreista. Toinen Kemijoen tärkeä ylähaara uittohistoriassa oli Luiro, joka sekin virtaa kunnan alueen laitamilla. Näillä joilla oli suuri merkitys uittotyössä, kun Porttipahdan ja Lokan tekoaltaita tyhjennettiin ylemmän Lapin savottojen puista. Tekoaltaat täytettiin 1960-luvulla. Ennen sitä puita uitettiin Sompion kairassa pienemmissäkin puroissa ja joissa, kuten kullanhuudonnastaan tunnetussa Tankajoessa. Kyllä se tehtiin pitkää päivää. Kahdestiko sitä nukahettiin ennen kuin oltiin Tankajokisuussa. Jos sattui olla taljanpalainen matkassa sen päälle. Ei siellä ollut mitään, no tulihan se tietenkin oli. No siinä kerran sattui sitten niin, että tuli valtava suma. No se oli suma, oli pitkä. 5 kilometriä on se suma. No se saatiin aivan miesvoimin purkamalla sitten. Sitten jos ollaan pitänyt elokuvaa koneella, kun se juoksee siitä ja se Taivalkosken mies siinä meni, se hyppäsi ja se väärärkki tuli perässä ja se hyppäsi kanssa. Ne juoksi niin lujaa, kun ne pääsi sinne. Ja ne tuli pois sieltä sitten. Sitten kato, me menimme sen hännän perässä, nousimme siitä Kitisestä Tankajokisuuhun ja ootimme siinä Tankajoen hännää. Ja sitten lähdimme tulemaan alas siitä Kitistä. Ja tulimme tänne Räkkiluostoon vastuulle asti sen pääporukan kanssa. Ja ne oli vuoroöinoin, oltiin töissä aina. Toinen porukka oli sitten se, jos oli tuo saman verran ukkoja ja kokki siellä. Kitisellä ja Luirolla oli luonnontilassaan suuria ja väkeviä koskia. Niiden kanssa uittomiehet ottivat mittaa pitkin uittokautta. Väkeviä koskia löytyy myös pienemmistä joista, kuten Sodankylän länsirajan tuntumassa virtaavasta Sattasjoesta. Silloin kun on kovassa virrassa pyöritään veneiden kanssa, se on tosi vaarallista. Siinä oli omat uitomiehet ja hyvänjalkaiset ruuhkamiehet, jotka voi sanoa näin, että piti varmasti niin itseensä luottaa, että pystyi olemaan sitten tuolla ruuhkaalla. Ne, jotka oli sen urakan ottanut, niiden leipä loppui tähän. Tuon kosken alapuolelta tästä uittoyhdistys toi sitten Yrjö Harju oli silloin siinä porukan kymppinä, niin sen porukka tuli tähän niin kaveriksi ja sillä vietiin sitten häntä tuonne Kitiseen. Siinä ootti uittoyhdistyksen porukka ootti Sattasjoki suussa, että koska siltä tullaan. Tämä on Metsähallituksen niitä suurimpia tämän perän tukikohtia, missä on ollut metsurit ja pomot ja ukkoherjat täällä töissä. Puut on hakattu täältä ja uitettu Sattasjokia. Tämä on siinä mielessä merkittävä. Tämä on suhteellisen hyvässä kunnossa säilytetty tämä kämppä. Ja tämä on niin muistona siitä, että kuinka Metsähallitus lähti hakkaamaan puutavaraa maailmanmarkkinoille täältä. Puita kerättiin yhteen uittoa varten paikoin jo talvella, suoraan jään päälle. Tosi niin kuin tukit, että nehän oli jäällä, niin kuin tuossa totesimme, niin ne ajettiin jäälle ja ne purki ne pinot sinne ja tukithan siinä sitten kun sulas jää, niin sehän vähitellen ne oli siinä. Ne piti vain puomittaa jo valmiiksi sitten jäinen aikana vettää puomit ympäri, että ei siitä lähtenyt omia aikojaan liikkeelle. Tekoaltaiden täyttämisen jälkeen puita alettiin kuljettaa isompiin purkupaikkoihin, eli lansseihin. Sodankylän lansseista merkittävin sijaitsi Peurasuvannossa.
sanottiin olevan yli 50 000 kappaletta niitä tukkia. Ne oli isoja tukkia. Ainakin oli se 20 miestä. Ja sitten se oli semmoinen homma, että siinähän piti parittain olla aina kumpankin pään tukkia mies. Eihän se yksin mennyt mihinkään. Sitä ei silloin kyllä osannut ajatella, että millainen urkko siitä tuli. Se oli työläs. Peurasavannon sillasta alaspäin, niin kuin tuo itäpuolen ranta, niin sehän on semmoinen 1,5 kilometriä pitkä. Kaikkinensa tässä jokivarren lansseissa tällä perällä, niin sen Maurimyrskyn jälkeisenä keväänä, niin sitä oli varmaan lähemmäs 500 000 kiintokuutioa. Kaivurilla kauhoivat niitä jokeen, niin piti aina kunkin pinon pätkän kohdalta niin neuvotella urakkaa aina sen konemiehen kanssa. Siinä oli tuhansia kiintoja aina siinä pinon pätkässä, mikä annettiin yhdelle. Vanhat uittomiehet hän sanoo, että tarpeeksi kauan kun on jokivarressa ja on tarpeeksi väsynyt ja katsoo sitä virtaa ja siihen keskittyy oikein, niin ne puut lähtee niin kuin kulkemaan ylävirtaan päin. Se oli varmaan joskus aamulla 4-5 aikana istuin siinä jokivarressa, niin minä siinä sen huomasin ja minä, että no niin, nyt minä olen niin kuin ilmeisesti täysverinen uittolainen, kun minä olen tuonkin kokenut. Aivot sanoo, että se ei voi näin mennä, mutta että se näyttää, että sen tukit lähti nousemaan ylöspäin. Oli ruokatunti ja se istui siinä portailla ja sillä oli se leipä kädessä ja söi siinä. Minä katsoin, että nyt se kyllä taitaa nukkua ja putosi leipä sinne ja se nukkui siihen. Ennen puiden laittoa uittoon metsäyhtiöiden ostamien puiden todellinen määrä mitattiin kontrollimittauksilla. Meillä oli mittamiehet erikseen ja ylösottajat ja sitten listat tuotiin konttorille ja kuutioitiin ja sitten minun tehtävä oli sitten sen jälkeen olin kaupan tehnyt isännän kanssa aikaisemmin, puukaupan, niin sitten mittaustodistuksen kanssa isännän ja emännän luokse kuittaamaan tilit. Ladontaluokka, oliko se poikittain, miten se oli ladottu, siinä oli 1 luokka. Läpimittaluokka, minkä kokoista puuta. Sitten oli vielä oksasuusluokka. Näillä poistettiin se ilma näillä tekijöillä siitä välistä ja saatiin se kiintokuutio. Ja se kiintokuutio oli sitten niin kuin perusmitta niille markoille. Tekojärvien alapuolisten vesivoimalaitosten patoaltailla puita jouduttiin myös hinaamaan. Kuitenkin ennen patoja ja työhön sopivia hinaajia Vaalajärvellä ja Unarissa puut liikkuivat järvien yli varppaamalla. No se rakennettiin se puomitus ja kun alkoi tulemaan puuta sieltä ojista ja sieltä, niin se meni, luonnostaan meni siihen pyrhäiksi sanottiin ne puulautat, jotka kelattiin tuohon luusuuhan ja siinä oli tammi ja siitä lähti joki, niin siitähän ne lähti uimaan alavirtaan. Moottorissa se ankkuri viettiin sinne. Se oli semmoinen 800 metriä sitä sinkkiä ja moottori kelasi sen ja pyräs tuli siinä matkassa. 50-luvun alkupuolella oli ne Suomen suurimmat savotat, niin isoja pyrhäjä ollut, että tuossa tuo salami, niin se on 800 metriä leviä, niin siinä on pitänyt kummallakin rannalla olla miehet sitä pyrästä niin pukkaamassa irti rannasta, ettei se. Siinä on aika paljon puuta ollut. Kyllä siellä saan lähellä tietenkin oli se hevosmäärä ja sitten miehiä tietenkin. Sehän piti olla 2 miestä vähintään hakkurina mettässä hevoselle aina. Kaikkien jokien uittotöissä oli legendaarisia uittopersoonia. Heitä uittolaiset edelleen muistelevat lämmöllä.
Yksi heistä oli Pauli Yljaska, joka tunnettiin Sodankylässä kunnioitusta herättävänä uiton jokipäällikkönä. No joo, mä olin 15-vuotias ja Yljaskan Paulilta kysyin luvan sitten, että joko mie pääsen uittoon. Ja Pauli katteli minua vähän pitkään siinä ja sanoi, että sä olet kyllä jo reilun kokoinen mies, että kyllä se varmaan sanoi, että sinun täytyy ensin saada joku vanhempi uittomies, joka ottaa sinut tavallaan vastuulle siinä. Ja yhteen putkeen olin sitten Raajalan Kalle roikassa 5 keväänä peräkkäin. Nuorelle tämmöiselle murrosikäisvaiheessa olevalle nuorelle miehelle, niin siinä oli kaikki ne elementit, mitä tarvii. Ja sitten se joukkohenki, mikä siinä oli siinä uittoporukassa ja pystyi kasvamaan täysmittaiseksi uittomieheksi sitten siinä työyhteisössä. Sodankylän uittoalueen tärkeimmät tukikohdat sijaitsivat Räkkiluostossa, Kokkosnivalla ja Porttikoskella. Tämähän on Portin pirtti. Tässä on se hermokeskus, missä johdettiin koko Kitisen uittoa ja Luodonkin uittoa vielä tässä. Tässä se työjohto asui tässä kämpössä ja tästä ne lähti jokivarteen ja johtivat koko uittotoimintaa. Yljaskan Paulin konttori oli tuossa toisessa päässä taloa, siinä se oli ja toisessa päässä oli sitten majali. Meneekö silloin uiton roikka, kun Kalle Roikka oli jo laittanut puomit ja muut, niin kyllä me tultiin tähän uiton pirtille sitten saunomaan ja oltiin joitakin tässä. Uittolaisten keskuudessa Porttikoski tunnetaan Sodankylän hermokeskuksena. Porttikoski on toiminut pitkään myös toisenlaisen uittohistorian ilmentymän näyttämönä. Ei joka paikassa ollut veneitä, niin se oli yksi konsti mennä tukilla joen yli ja siirtyä paikasta toiseen. Ja siinä kysyttiin vähän sitten sitä tukkimiestä, että pysyykö se siinä tukin päällä vai astuuko sillä ne pussihousut ja saappaat sitten veestä. Siinä vähän se koiteltiin, että osa ei halunnut millään mennä puun päälle, mutta osa sitten kokeili aina ja osa pysyi tosi hyvin. Isä oli tukilla laskija jonkun verran ja mehän hajimme sen postin sitten sieltä toiselta puolelta jokia tukilla aina. 200 metriä se sitä joen yli se matka, niin käytiin siltä toiselta puolelta jokia se postia. Valittiin semmoisen tukin, että se juuri kannatti sen ihmisen. Jos se oli siellä ihan vesipinnan alapuolella, niin semmoinen oli aina niillä tukilaskeilla, semmoiset tukit ne valittiin. Tässä on monta asiaa koskassa, mikä tulee, että ensinnäkin sinun pitää pysyä siinä puun päällä, se on jatkuvaa tasapainohakua. Sitten sinun pitäisi löytää se virta sieltä ja väistellä kiveet. Sestot vauhtia sillä koskessa, niin riskit kasvaa ja siinä on niin monta haastetta sitten, mutta tärkeä se varmaan on se, että puun päällä pysyy, väylässä pysyy ja kiertää kivet. Tässä on ollut pitkät perinteet tässä tukkilaishistoriassa sillä lailla, ja pelkästään kulttuurissa ja urheilussa myös Suomi-filmeissä, niin siellä on paljon tätä tukkilaishommaa ja se hipoo semmoista kansan mieltä sillä lailla, varsinkin vanhojen sielussa, että se on ollut semmoista reipasta aikaa ja erilaista mitä nykypäivänä. Ja sitä koetetaan sitä kulttuuria vielä nuorille myös, että minkälaista se on ollut ennen, että ne tietää mistä puhutaan sitten. Pauli Yljaskan muistolle.